Kylläpä lällällään, joo. Oh. Eilen oli taas tuota suvikelit ja tänään ollaan taas muuan aste pakkasella. 6, 7, 8, eikö mitään, 8 astetta. Mitä sille näkyvi kuvassa? Kyllä sillä jotain. Onko se koura, mikä sillä heiluu noin holtittomasti? Hetkinen, näytin unatu. Vaakan seuranta menossa. Kaikki mahdolliset ja mahdottomat tehdä, että se saisi pitämään kutiinsa. Aika hyvin se kyllä on näyttö. Mitä en oo kuvannut tällä viikolla oikeastaan. On ollut niin jotenkin matala paine, että koko puu ajaa kohta koko viikon. Ei maistu. Onneksi se on viikon paras päivä, eli perjantai. Taas tunturirallit ja kaikki tuolla Rovaniemellä, vaan mä tajan lähteä siltä jonkun satanan koronan taas saapi. Muuten niin on vähän semmonen outo olo. Kehtaan lähtee. Nyt en minä tietenkään niitä pätkiä kahtoa, mutta niinku viihdepuolelle enemmän. Paremminhan sen rallin näkee tuolta televisiosta. Niitä kehtaa niitä ääniä lähtee kuuntelemaan sinne. Sekunnin kuulet, jotta tai sekunnin näet alta ja 10 sekuntia kuulet ääntä. Ei kehtaa lähteä palelemaan tonne jonnekin mehtä. No. Perkele, en muistanut kyllä hiekkaa laittaa rattaiden alle. Lähtiköhän tuo satana liikenteeseen. Koko viikon ollut yhtä vitun nussimista tuo satana auton kanssa, kun se ei. Se on, että kun se on onneton liikkumaan, niin se on onneton liikkumaan. Sille ei vaan voi mitään. Nousut eli akseli peräkaaniakin liikkuu paremmin kuin tämä. Se on vaan ihan kylmä tosiasia. No, sillepä sama. Eipä tätä enää ilon takia, ilosta ajeta enää puita, ihan vaan saapi rahaa. Tästä on mennyt hohto ja mielenkiinto koko hommasta.
tyhjä kannata tällä lailla alkaa kuin 7 kilometriä ajomatkaa. Tuosta on 3 kilometriä, 4 kilometriä, mitä tätä tulee tuon asfaltille. Se on jänkätietä valtaosa taitaa olla. Olisiko tuo puolet ja puolet? No taitaa puolet ja puolet olla aikalla. Niin tyhjää tuota hirmutällinkejä alkaa tekee. Oh, tuo jäi vähän roon pitkälle tuossa. Pikkus oli tuossa, kun ennen kuin tuohon suolle, asfaltilta kun käännyin tänne. Kummin pääsiä mitään laittaa. Asfaltilta käännyin tähän suotille. Niin ennen tuota suolle tuloa sitten, niin aaramiehellä oli vähän vauhtia ollut missiin, kun se tuota oli niin aallokolle jäänyt se, mitä siinä on, kilometrin pätkä, kun sitä on kangastietä siinä, niin. Helvetin peilistä kahto, niin minä, että pysyyköhän mulla kamera tulopassa kiinni, kun ravisti niin perkeleesti kärryä. Ja se tuo tyvi jäi tuohon tuolle. Piti olla eri lailla, noin. Eilen oli kyllä hyvä paikka, vaikka ei ollut kamerat matkassa. Olen jaksanut, ei itse asiassa edes kamerat on ollut edes matkassakaan. Eilen oli semmonen paikka, että en itsekään tiennyt, että miten sitä käy. Käyttää ensi viikolla yrittää kuvata, jos sitä ajetaan, niin melko varmaan sille niin paljon. Sen verran paljon oli kapulloita. Perkele, kun hieutui joka paikka niin liukkaaksi tuolleen, kun kaikki nuo valtatiet, niin eilettäkin niin tuossa tuo Pajalantie, niin aara-autoja kyllä meni ohi, vaan ei hiekka. Ei varmasti hiekka. Ja minä en tiedä, onko ne illalla sitten yrittänyt siihen, kun se kerkesi jäätyä se tienpinta, niin siihen kovalle jäälle sitten taas se hiekan, niin on se jo ottaa käsittämätöntä, että sitä ei. Onko ne niin saatanan tyhmi? Laittasivat päivällä silloin, kun on plussakeli, niin silloin sitä hiekkaa, että se menee purree siihen tienpintaan tai siihen polanteeseen. Että se meni sosse, niin ei. Ei, kun sitten vasta kun on jäässä taas tie, niin siihen päälle sitten kuivaa hiekkaa siihen päälle. Et ei mitään suolla, varmaan suolaakaan kun on hiekassa. Saa pistää kyllä ihmetellä herrojen ajatusten juoksua.
tuossakin oli nytten tuo... No tämä Pajalan tiehän se oli tuokin tuo, mistä minä käyn ollaan. Tämä on vaan tuo yli ilman niin Överkaaliksin tien. Överkaaliksiin menevä tien. Niin, niin. Aivan oli luistirata, kun minä tuossa vähän ennen, puoli kilometriä ennen mehtään kääntymistä kävin tuon kameran laittamassa tuonne toloppaan. Niin, niin. Aivan, aivan. Pikkuisen juoksi vauhtia ja antoi vaan liukua, niin heti meni 10 metriä saatana sitä tietä myöten. Ja sekin on vaan tuota, liipattu eilettä silläksi ja se on jätetty siihen, lumeet aurattu pois. Voi sanoa, että työnjohdolta niin tosi amatöörimaista touhua. Tästä ei tulekaan kuin kaksi nippua näkyy tästä pinosta, mitä ottaa tuosta. Eilenpää lisää sitten. Tänään pitäisi tulla tuo Vevorin se dieselilämmitin. Minä en tiedä sanoinko minä jo aikaisemmin, niin se tulla PostNordin sovelluksessa näkyy, että se on tänään se toimitus sille. Saapi sitä alkaa kassailemaan ja värkkäilemään päivällä kotiin tulleen. Testailematta, saapiko sillä yhtään lämpöä sinne talliin, mutta kun pitääkö se alkaa eristämään paremmin. Ihan se kun vaan tilasin, ei niin kallis ollut se. Tiedä ikinä milloin. Vähän toista 100 euroa. Sata euroa vähän reilu oli hinta sillä 8 kilowatin ilmapuhalti lämmittimellä. Niin niin. Siitä ei kyllä korkealta tipahan, vaikka ei tarvikaan niin monesti. Pitää tilata vielä, kun se noin halapa on, ennen kuin se nousee taas tähtitieteen. Ihmiset ostaa niitä sitten, niin nehän nousee tähtitieteellisiin hintoihin kaikki. Mutta varmaan ihan soiva peli tuohon tallihommaisuun. Saapi sen verran lämpöä, että pystyy niin jotta remontin tynkkääkin tekemään. Jos tänään petoutus niin paljon, että kävis tuosta Ylitornilta hakemassa Polarishuollosta öljyt ja alkaisi laittamaan ne ketjuöljyt. Miten se tulee? Tärähti ihan yhtäkkiä.
Oho, jääkö ne vaan pystyyn tuohon? Pystöhän. Vahimmalle on tuo loppa tuossa eessä, kun pikkusen kierrossa tuo kärry. Pannaan toisinpäin. Pari nippulostahan sitä tuli. Joo, tuonne reunaan noita. Katsotaan, onko tuolla toisessa pinossa parempia laitapuita tuohon kohtaan. Ei siihen ole pohjiksia laitettu. Se taisi tuolla puolella olla se pino, niin käännetäpä jo valmiiksi. Valmiiksi tän. Oi, mullahan ei ole puhelinkaan edes matkassa. Ei, tänne kyllä pitäisi muita olla edes tulossa. No. Heti kun kuivuu keli, niin se alkaa värkkää. On pitkä hölöpätkää tukkia. Mitä kuuluu, kun tämä on sitten kuulus tuo mikrofoni. Kuusi tukkiahan tässä kyllä on. Kaikki täältä kyytihin. Tervolalaisi. Mitähän tässä on numerointi? Miksi ei ole laitettu mitään? Sisäistä 4. Tässä näitä on sama numero. Samoja numeroita. Mikä nyt tuli ilmanpaineelle, kun se tuota... Vetikö sen mukaan niin tyhjiä sääliin, kun... Tyhjäkäärillä nostin noita... Vietereet. No nyt se sama. Eiku niin. Mä sanon jännä, että me pumppu emme päälle, jos käsijarru ei ole päällä. Ei ne unohtu tuo käsijarru laittaa.
Siitä vasta löytyy lisää tukkeja. Mistä minä otan siihen noita laitapuita tuonne? Oh, siinä on kun kauhea seiväs oli, niin ei laiteta sitä. Ei laiteta sitä. Olisiko tänne panna pitkiä tosiaan tuonne reunaan ennemmin? Siinä uusi mittahenkilö on tuossa. Tähän pystyy vähän viilaamaan linssiin, kun laittaa pitkiä tuonne reaan. Antaa pituuksia nipulle. Miten ne tuolle rupesi pomppi, kumipallona luokse pomppi. Puolikas kuukone. No, mitä nappia mulla piti painaa? Eikö yletin tähän mulla piti painaa vähän? Mikä kuu se on nytten, kun se on tien puolelta on niinku kirkastu. Tänne varmaan siirtää tuon nippukin taakse, ennen kuin siihen laittaa mitään lisää. Mitkä ne on ne kuun nimet, kun ne on? Toinen puoli on kirkas. Toinen musta, mikä se nyt on tuttu sen nimi ja se on, kun eipä niitä muista perin tuu mieleen silloin kun tarvitsi. Toivottavasti seuraavan kerran kohan halliin sulaamaan saapi vehkä, niin katsottu työvalo tuosta kääntöpöivän takkaa. Minä olen johot heilutellut hyväksi läpi, vai ei se... Minä en tiedä, onko se lamppu sekö siinä, vaan mikään se. Se voi vielä olla lamppuhin rikki, kun ei Nordic Lightsi on. Ne ei ottaa ihme, mitähän merkkejä ne on tuossa. Kumpi se on? Otetaan täältä päästä. Sattu niin keskelle pinnaa taas aavot. No mä vähän eteemmäs tuutuko. Helpoittaa purkumiehen hommaa, kun ei tuota... Tuot. Keikka pystyy nuo puut. Jos panee liian tuonne niin taakse tuossa pankolla, niin se saattaa olla, että ne pirut luiskahtaa. Tai nousee pystyyn nuo. Ei se täys nippu oo tuossa. Tai täys korallinen edes lähes silleen. Ei tuota aiheuta mitään katastrofaalisia tilanteita. No. No, tipahapa pois sieltä. Nyt sieltä tippu kaikki. Ja tuonne jo... Yltä. Justiinsa yltä. Lipsuttelemalla otti. Tää
Tällä Savotalla on ollut aika vaihtelevan painosta tämä puutavara. Ne on tuosta kankaalta hakannut ympäri tätä suota. Aika vaihtelevaa on paino. Linnun mentävä reikä jäi tuonne nipuun kylykki. Tää oli jää. Niin se vaan loppu jumalattoman pitkä tammikuu. Se on jännä, että se tuntuu pitkältä aina. En minä tiedä, mikä siinä on, että se tekee niin pitkän tuntuiseksi. Tuntuu, että se ei lopu, ei ampumallakaan. On se nyt kuitenkin. Helmikuun toinen päivä jo. Tässä aletaan kohta niin vähän kevät fiilistelyä. Tämä kun alkaa olla lopulla. Saavi alkaa keväälle kääntymisestä puhumaan, vaikka maaliskuussa on vielä kyllä ihan pakkasia ja tuommoisia. No, ollut jääkkiä turakoutunut, mitäpä tuo haittaa. Alkaa ne talven parhaimmat kelit. Tää on itse asiassa vuojenkin parhaimmat kelit, kun tietää, että se on kesä eessä. Loppuu tuo pirun paleileminen. Sehän taas jää ihmeen ristirokkeli kouralliseksi. Ei oo mikään pakko luirut. Taas jää tuo toinen pää tasaisemmaksi, niin käännetäänpä se noin päin. Kun tää kolokattu pää. Pysykö? Justiinsa se pysy. Millä se pysykö nostaa? Antaa vaan, jos se vaan on nostaa pyssy siinä ja puristaa vaan kouraa kiinni, niin se kyllä yleensä pysyy. Ja sitten löysää tuossa, kun lähdet laskemaan, niin minä en tiedä mikä siihen tulee. Joku ihme painovoima, niin se monesti tipahtaa sitten.
kummin päin minä laittelin näitä. No näinpä. Oli tullut lumea sisässä kuin paljon. Jossa sahaa, vissi sahan pihalla taitaa olla se johon. Päällikkö yöllä tuolta muutamaa savota olivat lopetelleet porukalla ajanneet sen tyhjäksi. Oli jättänyt jonnekin sillä on melkein noin täyskuorma siinä pitäisi olla. Männyn tukkia. Nostan ne tuonne sisälle mittahan. Ja minä luulen, että siinä on. Alkaa olla. No. Oi saatana, minne se tarttuu? Käytin tämä tuommoinen heijariliike siinä. No ei helvetti, minne se on kääriinty? Se on tietenkin ihtänsä ympärille sillä se vyyhti kääriinty. No ei. No ei jumalauta, se on tietenkin joku... Jääkö sen perkele johonkin pankon päälle? Nyt se tuli vääseen sille. Nyt se tuli. Ja monesti kun se kääriintyy se kettikin itsensä ympärille siinä puikkarissa. Niin. Semmonen. Minä palautan teidät tuonne loppaan roikkumaan. Niin katotaan. Porukalla.